Matti Jutila, korpraali. Kun peräännyttiin sitten ja tultiin sieltä, niin maataistelukoneet, ne ampu eestä ja takkaa. Niin piti aina mennä johonkin piiloon, kun ne rupesi tulemaan, niin oli pelto-ojia ja muita, niin mentiin sinne sitten piiloon, ettei ne nähnyt. Ja rauhassa siellä oltiin, että jos liikku, niin ne ampu. Sehän oli hirviä hetki, että tuntui turvattomalta se, että niin miten tässä selvitään, että kyllä se aika karmea juttu oli, kun ne, ja niitä liikkui hirveän paljon, niitä maataistelukoneita, ja ne piuas sieltä hyvin alhaalta ja katto sitten ja ampuvat eestä ja takkaan. Kyllä se sota on semmoinen hirviä koettelemus se on, että toivois, että ei kenenkään tarvitsisi näitä reissuja tehdä, eikä sotia, että tämä rauha jotenkin säilys sitten ja ihmiset olisi viisaampia, mutta eihän tämä tätä ole, että näitä sotiahan jatkuu, ettei sille mitään.